Moi vaan teille kaikille ja tällä kertaa pelataan Agar.iota ja FFAta. Ja meidän nimi voisi olla vaikka... Joutavin Suomi. Pelataan näin. Ja meillä väri on vihreä. Ja meitä jahtaa Aka, joka syö meidät. Hetkessä. Mitä uudestaan. Ja... taisi tulla viesti. Ehkä. Paljon porukkaa, isoja. Mr. T. Tehdään se, että sä oot Mr. Teemu. Joka jahtaa. Janni Samolla. Minä vaan syömään sinua. Minä en jaksa sinua, olet liian iso. No. Voidaan pelata tätä. Otetaan noin. Tosta. Mä tykkään keltaisesta väristä, se on tänään mun onnen väri. Ja Babo. Sä vedit ohi. Ja. Mä yritin kyllä syödä sen. Otetaan nimi. Ja otetaan tiimi. Ja nyt on tasapuolinen. Mä en halua. Mä haluan vaan loi. Ei. Pistä noita. Noin, nyt me ollaan noita. Me voidaan tuhota kaikki, me lumotaan kaikki. Me päästiin vihreälle, joka varmaan johtaa. Mä oon huono pelaamaan tätä. Joten älkää missään nimessä ihmetelkää, jos olen huono. Kato, siinä on meidän kaveri Luksa. Ei vaan edes Veksuksesta. Siis automerkistä. Se on melkein sama sana. Koska mä vieläkään tajua, mitä mä selitän. Tää on niin paljon näitä palloja, pieniä palloja, että mä kasvan todella läskiksi. Kato, täällä on joku muukin. Enemmän. Oho. Oho, me oltiin samakokoisia aluksi. Noniin, nyt katsotaan kuka on noita. Ja nyt punaiset pienentyy. Eli se, ketä meidät söi. Me päästään tähän piiloon tälle. Skari. Just tulee hätätilanne. Help. Aion syödä sen. Kerään ensin näitä. Tai sitten en jää tänne. Nyt kyllä siniset vie. Ja me taidetaan vaihtaa peliä. No niin, skippauksen jälkeen ollaan taas Hill Climb Racingin parissa. Ja nyt mennään tänne. Jos kohta vaikka päivittää joku. En oikein muista, mitä tätä pelattiin, mutta juolahti mieleen. Ja tää on musta ihan hyvä peli. Kuvausvideossa. Tulee pelattua joskus paljon. Joskus ei. Joskus tulee joku pari kuolemaa ja joskus 20.
on kanava, joka ei paljoa kuvaa. Mutta yritän aina muistaa, että hei tyyppi, sinun täytyisi kuvata välillä. Mutta vaikka sinä et halua, niin sinun täytyy. Mutta nyt kun sinä haluat, niin sinun ei ole pakko. Tai sinä silti saat kuvata. Ja me saatiin bonusta tässä tasossa. En edes huomannut, että meillä menee näin hyvin. Koska mä luulen, että tää on ihan nopeasti tää. Jep. Tosta. Ei tää kyllä mihinkään pärjää. Pärjääkö? Kyllä se pärjäs. En ois mitenkään vaan arvannut. Nyt saadaan taas uusi ovaa. Ei, mä en halua kuolla tähän. Perään kohtaan, mistä en pidä. Enkä tähän. Mä haluan vain 800 metriä. Yes. Nyt tavoittelemaan tonnia. Tästä ei enää pääse, joten tehdään itsemurha. Nähdään seuraavan tason parissa. Ja muuten ennen kuin mennään tasoon, niin tehdään näin, koska meillä on rahaa. Ostetaan MX-pyörä. Ja saadaan saavutus uusi suunta. Sitten seuraavaksi mennään maaseudulle. Ja siis tää ei voi olla hyvä, se mä just vasta ostin tän. Sitten kun tää on full päivitetty, niin tää on paljon parempi. Tän ilmassahallinta on vasta 1. Tätä ei pysty kunnolla edes hallitsemaan ilmassa, joten en pysty tekemään oikein kunnolla vootteja. Mut siis jos me saatiin tuolla autolla 800 tuossa äskeisessä, niin kyllä meidän samalla pyörällä pitäisi saada. Siis samalla päivitetyllä pyörällä pitäisi saada enemmän. Ja huono kohta. Nähdään ensi osan parissa.